Mitenkä maan kokonaisturvallisuuden osalta näet valtakunnan velkaantumisen ja tuo edellytykset siinä maanpuolustuksen kehittämiseen? Lähinnä ajattelen, että jos ei meillä yrityselämä toimi, niin emme me pysty satsaamaan maanpuolustukseen, emmekä mihinkään muuhun infraan. Tämä on tosi hyvä kysymys. Mulla on yrittäjyys erittäin lähellä sydäntä. Mä teen yrittäjien puolesta tällä hetkellä töitä Uudenmaan yrittäjien toimitusjohtajana. Ja jos me ei saada työpaikkoja, jos me ei saada ihmisiä töihin ja velkaantumista katkaistua, niin meillä on vaikea pitää huolta niin puolustusvoimista kuin sosiaali- ja terveystoimesta, opetustoimesta. Töitä tarvitaan ja yrittäjyyttä tarvitaan. Ymmärrän, että sinä tiedät, että yrittäjän työ ja yrittäminen on pitkäjänteistä, tavoitteellista työtä, samoin kuin vapaaehtoisen maanpuolustuksen työ. Molemmat on pitkäjänteisiä töitä ja yrittäjyyden puolesta sanon, niin on sellainen vakauden saaminen, että annettaisiin uskoa siihen, että kannattaa yrittää eikä muita pelisääntöjä ja tuoda turhia sääntelyitä koko ajan. Ja maanpuolustustyö, mitä reserviläiset muun muassa tekee, on erittäin arvokasta, että siis me tarvitaan sitä ja meillä on pysynyt Suomessa erittäin korkea maanpuolustushenki. Suomi tarvitsee molempia. Suomi tarvitsee ehdottomasti molempia. Itsekin tässä reserviupseerikerhon jäsenenä. Siinä maanpuolustuksessa on 3 oleellista T:llä alkavaa tilaa: tahto, taito ja työvälineet.